ja miesten kilpailuun. Tällä kertaa kuitenkin, ennen kilpailujen alkua, meillä on kerrottavissa muutamia takaiskuja. Poisjääntejä tulee aivan huipulta, Kari Ihalainen. Joo, kyllä tällä hetkellä on kävi niin, että Aki Parvinen sairastui kesäflunssaan ja on kuumeisena ja ei pysty heittämään. Ja samoin on Matti Närhi kolhi akillesjännettä sen verran, että laitettiin se kilpailutaukoon. Eli nämä kaksi herraa ainakin puuttuu nyt tällä hetkellä. Ja myös Jorma Kinnunen voi kertoa, miten tämän Kimmon tilanne on. Niin, Jorma. Mikä on Kimmon tilanne? No se on myös nyt huilivuoro, kun vasemman jalan lähentäjä rupesi reistailemaan toissapäivänä. Ja siinä on tuommoinen parinkymmenen sentin ramppitila. Tänä päivänä ratkia sitten, että kuinka vakava se on, että toivon mukaan se ei ole revennyt. Jos se on revennyt, niin se on sitten tämä kausi valmis sen suhteen. No jos nyt ajattelet tätä taustaa vasten, näitä poisjääntejä vasten tämän päivän kilpailua miesten puolella, millainen kilpailu siitä on tulossa? Kyllä mä uskon silti, että hyvä kilpailu tulee. Siinä on nyt meillä Suomesta on vielä hyviä miehiä, sitten meillä on täydennöksenä viimeinen maailmanmestari Gorbet ja sitten Paktis tuolta USAsta, joka on myös hyvä keihäsmies. Että kyllä me suhteellisen hyvä keihäheittokilpailu saadaan. Ja voittotulos on? Kyllä, se 85 metriä suurin piirtein on. Entäpä sitten Kari naisten kilpailu, siellähän on myös poisjääntejä. No joo, no tällä hetkellä Mikaela Imperi on harjoitustauolla, eli ei kilpaili nyt tämän kuukauden aikana vasta ilmeisesti Kalevan kisoissa. Että Mikaela puuttuu, mutta kaikki muut ovat viivalla. No niin, me aloitamme naisten kilpailulla ja Kari, millaista tulosta sinä meidän kärkinaisiltamme odotat? Näin tässä kun Tuulo ei katso, niin tämmöistä kesän kärkitulosta, niin se olisi hyvä. Naisten kilpailussa päähuomio kiintyy tietysti kahteen heittäjään. Heli Rantanen, olympiavoittaja Atlantassa, ja Taina Uppa, kauden tilastokärki Suomessa. Heli aloitti juhannusviikolla oman kautensa kuortaneella. Hieman päälle 61 heitti silloin, ja nyt avausheitto kantaa, olisiko 57 metriä. Näissä olosuhteissa tietysti kohtalaisen hyvä, vaikka nämä liput eivät kovin paljon liehu, niin kentän pinnassa olevat liput puhaltavat milloin vastatuulta, milloin sivumyötäistä, ja se taitaa olla hieman hankala tilanne. Kyllä sivutuuli on aina hankala, etenkin naisten keihässä, kun on kevyt väliin. Näin sanoi siis heittojen päävalmentaja Mauri Auvinen, joka tässä katselee näitä heittoja ja kertoo meillekin viisauksia siitä, miksi menee näin tai näin. Ja Heli Rantanen heitti siis 57.05 ja siirtyy odotetusti kilpailun kärkeen. Se oli itse asiassa ensimmäinen 50 metrin ylitys. Ja seuraavana vuorossa Taina Uppa, joka pitää kauden kotimaista kärkitulosta hallussaan 63.63. Mainittakoon noista poisjääneistä vielä naisten puolella Veera Oksanen, joka täällä on muljauttanut nilkkansa. Ja hänelläkin saattaa olla koko kausi vaarassa. Ei 60 myöskään Taina Uppa. Ei näköjään vieläkään tullut, että tämä kilpailu alku ei ole nyt oikein ollut vielä sytyttävää. Toivotaan sitten seuraavilla kierroksilla. Päästään tuolle 60 paremmalle puolelle. Mutta tasaisesti alkoi tämä kilpailu 57.11 eli 6 sentillä ohi Heli Rantasen, joten Uppa kärki. Kovin paljon kiinnikirittävää Helillä siis ei ole, mutta tietysti me toivomme sitä, että keihäs kartaisi nyt kunnon lentoon sinne päälle 60 metrin. Se on jostain syystä aina mukavampi tulos, jos se alkaa numerolla 6. Tällä kaudella on kuitenkin vähitellen uudellakin keihäsmallilla hilattu sitä maailman pisintä heittoa ylemmäs. Ja tällä hetkellä tilastokärki on Tanja Damasken 66.91. Mutta virallinen ennätys astuu voimaan sitten vasta, kun tämä vuosi on kulunut. Sen hetken paras tulos, mikä on voimassa joulukuun viimeisenä päivänä, siitä tulee sitten uuden keihäsmallin maailmanennätys. Ja Helikin on heittänyt siis tällä kaudella 61.61. Tässä kisassa ensimmäinen 57.05 ja toinen on kyllä hitusen pitempi, on se 58 metriä ainakin. No sillähän mennään kilpailussa johtoon. Miltäs Mauri Helin toinen heitto näyttää? No kyllä tuossa kärki karkas nyt vetovaiheessa liian paljon ylös, että siinä tuli sitä laahausta liian. Se kyllä esti varmasti tuossa melko paljon pituuksia.
mutta 58-41, se on 3 metriä kauden parhaasta, siis hänen parhaastaan. Ja sitten Taina Uppa heti vastausvuorossa. Ja Taina joutui nyt haastajan asemaan. Junior-puolella Euroopan mestari, maailmanmestari, aikuisten puolelta vielä. Saavutukset puuttuvat Tainalta, korkealle nousee keihäs, eikä lähellekään 60 metrin linjaa. Ei vieläkään, joo. Että tuossa oli vähän tuo vauhti, ei nyt ihan loppuun saakka edennyt niin vauhdikkaasti, että sinne tulee tässä ihan viime metreillä niin liian pysähtyvä vaihe, jossa sitten tämä vartalo etenee tuonne heitosuuntaan. On liian vähäistä. 57-42 hän parantaa, mutta jää Heli Rantasen taakse. Nyt kun mennään sitten neljännelle heittokierrokselle, niin tässä on heittoerehdys kääntynyt, koska Uppa on kakkonen, Ranta on ykkönen, niin Uppa nyt heittää ennen Heliä. Haastajan asemassa kolmannella siis ei tullut muutosta, paitsi että Uppa hieman paransi tulostaan, mutta edelleen lähes metri erottaa hänet ykköspaikasta. Mutta nyt keihäs kaartaa sen verran pitkälle, että taitaa mennä nyt vuorostaan Helin ohi. Joten kyllä tässä ainakin jännittävä kisa saadaan, ja kun heittokierroksia on jäljellä vielä hänellä 2 ja Helillä 3, niin ehkä se 60 tulee. Tämä on siinä ihan 59 metrin pintaan, aika lähelle joka tapauksessa sitä metrimäärää, ja pienhän saadaan sitten ihan sentin tarkkuudella. Nykyisin parittomankin sentit kelpaavat pitkin. No niin, 58-99, eli sentti jäi seuraavasta metrirajasta, mutta vielä metri lisää, niin sitten 60 tulee, mutta saattaa olla, että Heli ehtii ennen. Taina Uppahan on parantanut tulostaan jokaisella heittokierroksella. Nyt Heli Rantanen siis putosi kakkoseksi 58-41 ja olympiavoittaja vauhdissa. Katsotaan, mikä hänen vastauksensa on edellisellä kierroksella yliastuttu ja myöskin nyt. Näyttää edelleen toista tuo samaa virhe, että tuossa tuli tuo vetoaskel venyy aivan liian pitkäksi ja hän ei päässyt kyllä sitten. Kärkikin vielä karkas sitten aika tavalla tuossa vedossa. Tuki jalka petti tietysti polvesta aivan liikaa tuossa. Siinä ei saatu sitä normaalia vetopituutta mukaan. Sitten ollaan ihan ratkaisun hetkissä. Viimeinen heittokierros ja tämä nainen johtaa kilpailua, mutta se kaivattu 60 puuttuu edelleenkin. Taina Uppa viimeistä kertaa tässä kisassa korkealle kaartaa keihäs ja on kisan pisin heitto tähän mennessä, mutta vielä uupuu ainakin 0,5 metriä siitä 60 rajasta, joten Helille jää vielä yksi tilaisuus. No niin, siinä tuntuu, että toi ristiaskelvaihe kyllä on liian hidas. Pitäisi päästä vielä eteenpäin nopeammin ja nyt myöskin keihään kaari on aivan liian korkea tuossa, että tässä tuulessa se ei oikein kanna. 59-36. Tässä muuten kun puhumme tästä Helin kilpailun nälästä, voisiko olla niin, että sekin osaltaan hieman vie sitä heittoa niin, että virheitä tulee, mitä tässä olet analysoinut? Niin, kyllähän tietysti nyt vähän enemmänkin kilpailuja saisi olla takana, että se alkaisi sujumaan, mutta toivottavasti nyt tämä heitto antaa jo vähän parempia merkkejä. Tekniikan kanssa suuria vaikeuksia tähän asti. Katsotaan viimeinen heitto. Korkealle nousee hänenkin keihänsä ja Heli Rantanen ei tätä kilpailua voita. Kilpailu voittaa Taina Uppa. Näin kävi. Tämä oli pikkusen pettymys nyt tämä kisa, että kyllä nyt odotin, että 60 menisi molemmilta, mutta eihän tietysti kauas jääty, mutta kuitenkin mielellään haluaisi näitä yli 60 tuloksia nähdä tässäkin tilanteessa. 57-90 Heli Rantasen viimeinen heitto. Hänen parhaakseen jää 58-41.
Taina uppasi tämän päivän voittoja 59-36, Heli Rantanen 58-41, Mari Uusitalo 54-38, lähelle kauden parastaan, ja Kirsi Ahonen 53-69. Sitten eteenpäin Johanna Jättinen, Paula Huhtaniemi, Merja Pitkänen, Tiia Hautala, ottelija, joka täällä heitti 44-07, mutta ei murehdita nyt näitä tuloksia. Kesää on vielä paljon jäljellä ja tärkeimmät kilpailut vasta edessä päin. Miesten kilpailu on valmis alkamaan. Tässä heittojärjestys. Juha Laukkanen siellä on ehtinyt käydä yrittämässä ja samoin myöskin Delisle Woods, mutta molemmille pelkkä viiva papereihin. Nyt maailmanmestari Marius Corbett. Ja korkealle kaartaa hänen keihäänsä ja Corbett heittää 74 metriä, 75 metriä. Tämä oli nyt sellainen sitten avaus, joka mitataan. Joo, tuossa näyttää lähtevän aivan liian ylös tuo keihäs. Korkeutta siihen tulee, mutta ei pituutta. Corbetthan on eteläafrikkalainen. 74-59 on hänen avauksensa. Ja samaan hengenvetoon on vielä kerrottava yksi jobin posti myöskään. Pari vuoden takainen Suomen mestari Sami Saksio ei heitä tänään. Mutta sitä vastoin Yhdysvaltain Tom Paxtis heittää. Ennätys on 87-12. Siitähän on tänä vuonna jäänyt kolmisen metriä. On yleensä kyllä arvokisoissa aika varma heittäjä. Kaksi kertaa olympiafinaalissa 10 joukkoon ja MM-kisoissa paras sijoitus 9. Aika varma heittäjä, mutta se loistokkuus ehkä puuttuu. Hän oli muutama vuosi sitten nousemassa ihan ehdottomaan maailman kärkiheittäjien kaartiin. Ja tietysti vieläkin edellytykset on. Ja ohittaa kyllä Corbettin tällä heitolla. Se on 75,5 metriä aika tarkalleen. Joo, Tom Paxtisin heitossa nyt sitä parasta puolta, eli hyvä välinehallinta ei ehkä tässä heitossa oikein tullut esille, että vähän siinäkin oli poikki vartta vetävä liikaa. 76,15, joten lähes 1,5 metriä pitemmälle kuin Marius Corbett hän heitti, mutta tuskinpa se jää hänen parhaakseen tässä kisassa. Aika rennon näköisesti hän tuossa verryttelyssä kohteli 80 metrin linjaa, eli useammalla verryttelyheitolla pääsi 80 metrin yli tai välittömästi sen tuntumaan, joten kyllä Paxtisilta varmaan voidaan vielä pitkää heittoa tässä odottaa. Ja sitä odotetaan myöskin Harri Hakkaraiselta, joka on tällä kaudella heittänyt jo 85 metriä, oma ennätys 87-82, ja Hakkaraisen tavoitehan on tietysti MM-kisoissa Sevillassa. Ja vihainen kiskaisu ja hieman yli 80 metriä, näin heti ensimmäisellä heittokierroksella saadaan 80 metrin ylitys. Mauri Auvinen, miltä näyttää? No, aika hyvää tuloa. Ehkä tuossa vähän vasemmalle menoa oli liian paljon tuossa vetovaiheessa, että ihan koko kroppaa ei saanut taakse, mutta kuitenkin hyvä oli tuo vauhdin eteneminen tuossa, mikä Harrilla on ollut aina puutteellista kuitenkin. Että tästä voi vielä syntyä ihan tulostakin jatkokierroksella. 80-73 ja Harri Hakkarainen ylivoimaisesti ykköseksi. Hänen jälkeensä tulee sitten heittovuoro Pietari Skyttä, alle 23-vuotiaiden Euroopan mestari 97, mutta tällä kaudella eivät heitot ihan ole kantaneet niihin toivottuihin metrimääriin. Ennätys on kyllä komea 83-28 ja yliastuttu. Joten vain kolme tulosta tähän mennessä tältä kierrokselta. Johdossa Hakkarainen toisena, Paxtis kolmantena, Corbett. Mutta ja sitten... Niin, Harri Haatainen, joka täällä heitti nuorten kisassa 82-63. Haataisen tavoitteena ovat tietysti 23-vuotiaiden Euroopan mestaruuskilpailut. Ja miksei myöskin Sevilla. Hän on nyt sen Sevillan tulosrajan ylittänyt. Kuudentena suomalaisena tällä kaudella. Ja hyvänäköisesti tulee sieltä Harri Haataisen keihäs ja hän menee kilpailun kärkeen.
Todella upea heitto, 82 metriin. Tosi mun hyvä. Nyt, että Harri on todella nyt pääsemässä sellaiseen kuntoon, jota on odotettu jo monta vuotta. Vauhti etenee erinomaisesti ja mikä parasta, niin hänellä pysyy tuo keihäs kyllä tuolla takana. Korkeitahan nuo heitot on, mutta ainakin tälläkin tavalla pituutta tulee. 82-50 aivan oman ennätyksensä tuntumaan 13 sentin päähän. Ja se on heitetty tällä kentällä, oliko se torstaina? Kyllä, torstaina. Juha Laukkasella ei tulosta ole ensimmäiseltä kierrokselta. Nyt on mielenkiintoista nähdä, miten sitten nämä hieman kokeneemmat heittäjät kokevat tämän tilanteen, että juniori heittää 82,5 metriä ja kilpailun kärkeen. Tässä vaaditaan siis nyt Laukkaselta ja Hakkaraiselta ja muulta lähes sinne kauden parhaiden tasolle, jos mielivät kilpailun voittaja, totta kai mielivät. Ja eihän Laukkanen nyt ainakaan siihen suostu, että Haatainen pysyy edellä. Mutta tuskallinen tämä toinenkin heitto on, 76 suunnilleen, ei vieläkään läheskään sitä, mihin on pystynyt tällä kaudella. Joo, ei tuossa ollut oikein, tuo oli vähän kesyheitto, että tuossa nyt vauhti tulee tuossa ihan rytmikkäästi, mutta veto jää varsin lyhyeksi. Itse heittäjä taittaa itsensä vähän liikaa vasemmalle, tukijalka tulee liian paljon tuonne vasemmalle. Menee 76-45 kantaneella heitolla kisassa kolmanneksi. Harri Haataisen toinen heitto tulossa. Hänhän johtaa kilpailua tuloksella 82-50. Siinä kolme parasta tällä hetkellä. Tom Paksti siis parantanut 79-64. Hakkarainenkin sai toisellaan yli 80-80-18, mutta ei parantanut. Nyt Harri Haatainen toista kertaa yrittämässä. Ja jälleen keihäs tulee sieltä korkealta ja tulee pitkälle. Jälleen hyvä heitto 82 metriin. Se on siinä ja siinä, etteiköhän vielä paranna ensimmäistä kierroksesta. Kyllä tämä näyttää ihan hyvältä, että kyllä Harrilla on nyt kaikki eväät vielä parantaa tulosta. Ja todella hyvä on tuo eteneminen tässä loppuvaiheessa, että hän ryntää suorastaan tuota tukijalkaa vasten. Että jos vaan saa keihään hyvä asento nyt, niin siitä on kiinni aika paljon tämmöisessä tuulessa, että sieltä voi tulla vaikka muutama metri jopa tuohon lisää. Ei aivan parantanut 82-10, mutta heittänyt kuitenkin kilpailun kaksi pisintä hyppyä, heittoa toistaiseksi. Sitten vuoro on kisassa kolmantena oleva Tom Paxtis, joka kyllä lähes kisassa kuin kisassa yleensä kiskaisee sinne 80 metrin paremmalle puolelle, vaikka tällä kaudella nyt ei kovin pitkälle sen rajan yli. Mutta hyvä hermoinen kilpailija, joka viihtyy Suomessa ja nyt lähtee aika hyvänäköinen heitto ihan sinne 80 metrin pintaan. Ei kuitenkaan ohita tietysti Haataista eikä myöskään mene Hakkaraisen ohi. Parantaa ehkä omaa tulostaan jonkun verran, vaan ei kyllä sijoitus muutu miksikään siitä. Mutta ihan samoille, minkä heitti toisella, 79-64, ensimmäinen on 76-15. Kyllä tähän pikkusen petrausta tulee. No niin, 80-02, eli siinä on viivoitus hieman nyt hämäämässä, kun yrittää arvioida heittoja, mutta kolmas päälle 80 tässä kisassa. Paxtisin jälkeen heittovuorossa Harri Hakkarainen, joka on Haataisen ohella toinen heittäjä, joka on molemmilla kierroksilla päässyt yli 80 metrin. Ja sieltähän Harri Hakkarainen jo marssiikin vauhdinottoradan päähän. Siis tällä kaudella keihäs lentänyt 85 metriin ja ennätys 87-82. Ja Harri Haatainen tietysti siinä jännittää nyt, että kestääkö hänen tuloksensa vielä keulilla. Tästä kilpailustahan ovat muun muassa Aki Parviainen, Matti Närhi, Kimmo Kinnunen poissa erilaisten vammojen tai sairauksien takia. Mutta nyt Harri Hakkarainen, kolmas heittokierros. Ja korkea heitto ja 80 metrin ylitys. Todennäköinen myöskin tällä heitolla, jos tuo linja nyt pitää paikkansa. Kyllä se varmaan pitää paikkansa, että sanotaan vaan, että kasilla alkaa. Kaksitoista.
80-12. Kello sepän tarkkaa työtä. Kolme heittoa Juha Laukkasella vielä jäljellä. Muuttaa kärjen järjestystä, mutta se edellyttää kyllä aika huomattavaa parannusta kilpailuesitykseen. Tähän mennessä vain yksi hyväksytty heitto, 76-45. Ja siitä on matkaa Haataisen johtotulokseen. Aavistuksen parannusta tulee tällä kierroksella tulokseen, mutta sijoitukseen se ei vaikuta. Joo, kyllä tässä nyt on aika tavalla tuommoista vasemmalle kääntyvää tuo vauhti ja sitten veto jää lyhkäiseksi kyllä, että siellä ei nyt ole sitä potkua takana tässä lähtökehän lennättämiseen vaadittavaa tehoa on aika vähäisesti käytettävissä. 77-29, joten Laukkanen parantaa vajaalla metrillä, mutta sijoitus pysyy samana edelleenkin, hän on neljäntenä kilpailussa. Seuraavana heittovuorossa Tom Pakstis, joka on kierros kierrokselta parantanut tulostaan. Kolmannella keihäs karsi jo 80 metrin linjan yli, 2 senttiä. Tuleeko nyt sitten neljännelläkin kierroksella parannusta? Ja hyvän näköinen heitto sieltä on tulossa, mutta aivan parannusta ei tule. Jää hieman alle 80 metrin. Tasaista kilpailua Pakstis heittää. Joo, kyllä pysyy näköjään metrin sisällä, mutta kyllä tuossa asento tietysti aika hyvä keihälle ja se pysyy hallinnassa, mutta liian vaisu on tuo loppu. Siinä ei tule tarpeeksi pitkää vetoa. 79-60, joten Pakstis joutuu luottamaan 2 viimeiseen kierrokseen tuloksensa parantamisessa. Vielä häntäkin tasaisempi tässä kisassa on ollut Harri Hakkarainen, jolla on kaikki 3 heittoa tähän mennessä mitattu. 80-73, 80-18, 80-12. Ja se, mikä tietysti on vielä merkittävämpää, on se, että hänellä heikoinkin heitto on pitempi kuin Pakstisin paras. Ja siitä huolimatta hän on kisassa vasta 2. Mutta katsotaan, onko tämän heiton jälkeen. Voi olla, että Harrillakin, eli nimenomaan Hakkaraisen Harrilla, on aineksia pitempään. Eikö se yleensä niin ole, Mauri, että kun näin tasasta sarjaa heittää, niin se piikki, jos tulee, niin se on pitkä. Ja nyt tulee 82 ja puolikas päälle. No niin, tämähän tervehdytti tätä kilpailua aika tavalla, että nyt mielenkiinto säilyy taas. Ja nyt toinen Harri kyllä tarkkaan seuraa mittausta, nimittäin Haatainen jännittää. Meneekö ohi? Joo, Harrillahan tuossa jo tukijalan päälle oli jo jonkunmoista vaikutusta nyt, että siellä terävästi nousi tukijalan päälle. 7 sentillä ohi Haataisen Harrin, joten nyt kisaillaan ihan tosissaan tämän keihäskilpailun voitosta. Tästä on tulossa todellinen Harri Cup tällä kertaa. Hakkarainen, Haatainen vastakkain. Ja mikä parasta, Harri Haatainen pääsee heti vastaamaan Hakkaraisen äskeiseen heittoon. Haatainen, joka odottanut junioreiden EM- ja MM-kilpailussa 2. aikanaan, on kärsinyt vammoista, mutta nyt tervehtynyt ja suoraan huipulle asti. Rajuveto jälleen, mutta jää alle 80 metriin. Tällä heitolla hän ei pystynyt Hakkaraisen äskeiseen vetäisyyn vastaamaan. No joo, hyvä tulo edelleenkin, mutta ehkä vähän siinä sitten tuo kärki vähän karkas liikaa tuossa vetovaiheessa. Ehkä läpi meni hieman myöskin tukijalan puolelta, että siinä oli vähän tämmöistä voiman puutetta, mutta kyllähän tuo vielä aika hyvin pituksia vielä lentelee, että ote kilpailu varmasti vielä säilyy loppuun saakka. 78-71, hänen heikoin heittonsa tässä kilpailussa siis mitatuista. Vähin ovat käyvässä myöskin Laukkasen mahdollisuudet, nimittäin kierrokseltahan niitä on heittoja kulutettu niin, että kohta on vain 1 jäljellä. 77-29, 5 metriä pitäisi saada lisää pituutta heittoihin, jos haruaa sinne Hakkaraisen ja Haataisen tasolle. Ja niitä aineksia emme ole nyt nähneet, Mauri, että ne löytyisivät, mutta löytyisikö tässä kisan lopussa vielä? Katsotaan, siitä se lähtee, no, mutta ei tule mitään. Siinä on nyt jotain pahaa hämminkiä. Joo, ei tuo ajoitu kyllä tuo heitto nyt kohdalleen, että silloin Juhalla on näitä ongelmia nyt ollut tänä kesänä, että
niin kuin on nähty tuloksista, niin on aika vaihtelevia, että parhaimmillaan kyllä GP-kisassa jo 85 meni, mutta pitäisi nyt äkkiä saavuttaa taas se ote tähän kilpailuun. Niin, koska meillä on, niin kuin tässäkin on todettu, 6 miestä, jotka ovat ylittäneet MM-kisojen A-rajan, ja kilpailupaikosta on aika ankaraa, koska kyllä kai se niin on käytännössä, että Parviaisen Aki on jo yhden paikan vienyt, ja sitten muilla on 2 jaossa Kalevan kisoissa. Niin, tietysti Akinkin täytyy vielä osoittaa, että on terve ja pystyy heittämään pitkälle, ketä hän ei ole valittu, ja Kalevan kisojen jälkeen taas ilmoittautumisaika loppuu heti, että silloin se lopullinen ratkaisu tehdään sitten sinne kisasta. Tuo äskeinen karjahdus sieltä taustalta kuului tuon Pakstisille, joka heitti jälleen sinne 79 päälle, 79-78, eli tekee tosi tarkkaa työtä. Hän on heitellyt sinne 80 metrin molemmin puolin niin, että Tom Pakstis parhaallaan 80.02, mutta kilpailu kulminoituu kahden Harrin kovaksi koitokseksi, ja sieltä astelee nyt Harri Hakkarainen, joka on siirtynyt kilpailun kärkeen 5. heittoonsa. Tasaista työtä kaikki 4 heittoa yli 80 metriin. Paras 4. kierroksella 82.57. Ja Hakkarainen kyllä tosissaan myös haluaa MM Sevillaan. Tältä Harriltahan siis Hakkaraiselta puuttuu vielä arvokisamenestys. Sitä on nuoremmalla Hakkaraisella junioripuolelta, mutta nuoremmalla Harrilla junioripuolelta, mutta Harri Hakkaraisella ei vielä arvokisamenestystä ole urallaan. Ja korkealta tulee keihäs, mutta jää selkeästi nyt alle 80 metriin. Ja samalla hän astuu sen myöskin sitten tarkoituksella mitättömäksi heitoksi, joten siinä jäi nyt sitten se hieno sarja saavuttamatta, mutta ei kai sitä nyt tarvitsekaan hakea. Piikkiä haetaan. Kovasti väpäjää. Kyllä, siinä on poikittaista vetoa aika tavalla Harrilla, että niin kuin se näkee tuosta ton heiton loppuvaiheesta, että se suuntautuu liikaa vasemmalle ja sitten koko vartalo painaa sitten sinne vasemman jalan ohi, ja siitä tulee poikittaista vetoa. Sitten nuoruuden innolla Haatainen vastausvuorossa, ja 76 metriä, joten viimeisen kierroksen varaan jää, kumpi Harri tämän voittaa. Hakkarainen niskan päällä 7 sentin erolla ennen Haataista. Ja yksi heitto kaikilla vielä jäljellä. Viimeinen heittokierros meneillään, ja Marius Corbett, maailmanmestari, on aika oudossa tilanteessa. Hän on jäänyt tulokseen 74-59. Tämän tuloksen hän heitti ensimmäisellä kierroksella, ja sen jälkeen kyllä kilpailu on ollut aikamoista taapertamista. Hänellä on reidessä vahva side. Kielisikö se mahdollisesta vammasta? Voi olla, että siellä on jotain ollut ongelmia, mutta en tarkemmin tiedä, että kyllä vaikuttaa siltä, että sitä nyt pyritään suojaamaan tuolla siteillä. Joka tapauksessa Corbettin viimeinen yritys tässä kilpailussa, hän on ollut selkeä pettymys. Onhan hän tällä kaudella kuitenkin heittänyt yli 87 metriä. Jotenkin varovainen lähestyminen kohti viivaa, ja heitto avautuu rajusti tänne oikealle. Ja näin Corbettin kilpailu on ohitse. Hän saa tulokseksi 74-59 ja on tänään 5. Selkeä pettymys. Kyllä vaan. Tämä oli odotettua heikompi tulos Corbettilta kyllä. Että vaihtelua tietysti on joskus aikaisemminkin ollut kyllä aika paljon tässä tuloksessa, mutta nyt näyttää siltä, että koko ajan keihän kärki aukeaa aivan ratkaisevan paljon tuonne oikealle, jolloin siitä ei tule kyllä muuta kuin sektorin rajamaille menneitä heittää. Kovin tyytyväinen ei varmaan myöskään ole heittonsa valmistautuva Juha Laukkanen. Sijoitus sinänsä nyt ei ole mitenkään huono, kun on 4., vaikka se ykköstila on paljon parempi, mutta se tulos.
tähän mennessä 77-29. Ja viimeisellä tulee sitten paras heitto hänelle, mutta edelleenkin sijoitus jää. Ja ei se miehen iloa kuitenkaan mihinkään vie, se on hyvä merkki se. Huumoria pitää olla mukana etenkin silloin, kun ei kilpailu suju niin kuin etukäteen ehkä hän itse toivoi, tai varmasti toivoi. Mutta heitti kuitenkin viimeisen kierroksella parhaan heittonsa. 78-35. Sitten vuoroon Tom Paxtis. Moneen kertaan on tullut sanottua jo, että todella tasaista sarjaa, sitä se on ollut. Ja hänen viimeinen esiintymisensä huuto on sen mukaan, että nyt tulee yli 80 ja kärkeen Tom Paxtis Yhdysvallat. Eli tämä oli vähän sitä, mitä puhuttiin, että kun heittää tasaista sarjaa ja piikki tulee, niin se menee paljon pidemmälle. Näin se usein on, että siellä otettuun kilpailuun, kun säilyy vaan hyvänä, niin siellä se joku heitto sitten onnistuu. Ja ihanteellisessa asennossa tuli keihäs taas, niin kuin Tomilla on tuo vahva puoli heitossansa. 84-11. Siinä tuli kyllä nyt Harri Kaksikolle sellainen taisteluhaaste heitettyä, että oksat pois. Mutta eikö se toisaalta Mauri ole niin, että juuri näitä kaivataan, koska nyt on kuitenkin mitattavissa se, että miten pystyy vastaamaan. Kyllähän isossakin kisassa voi käydä näin, että viimeisellä joku tööttää ohi ja silloin pitää löytyä vielä omasta vartalosta ruutia niin, että pystyy vieläkin vastaamaan. Tämä on juuri sitä, mitä kilpailun pitää olla, että siinä pitäisi niin kuin taistella loppuun asti ja monet arvokisa voitotkin otettu viimeisellä heitolla. Kyllä Harrilta nyt tietysti tarvittaisi semmoista syttymistä oikein kunnolla tuohon ja toivotaan nyt, että tässä vielä niin kuin nähdään pitkiä heittoja. Kaksi mahdollisuutta ohittaa tämä mies, Harri Hakkarainen, ja hänen jälkeensä Harri Haatainen. Ja Hakkarainen ensin vuoroon, pitkä tiukka keskittyminen ja toivottavasti tuulet ovat suotuisia. Lähtee kyllä mahtavan korkealle, mutta se taisi viedä ratkaisevat pituusmetrit kyllä. Ja 77,5 jää ja mitätön heitto. Kun ei kerran paranna, niin turha sitä mittauttaa. Mutta yksi valttikortti on suomalaisen vielä jäljellä. Ja hän on Harri Haatainen, jolta nyt vaaditaan sitten reilusti omaa uutta ennätystä, jos hän aikoo kilpailu voittaa. Harri Haatainen, Lapuan Virkiä. Kuuluu olympiavoittaja Tapio Korjuksen valmennettaviin. Nopeasti hän lähtee sieltä liikkeelle. Ja keihäs tulee kyllä hyvässä asennossa ja tulee sinne 78 metriin, mutta ei tarpeeksi pitkälle. Ja niin vain käy, että Tom Paxtis voittaa tämän kilpailun. Milloin viimeksi voitto on täällä mennyt? Se on mennyt 95 ulkomaille. Silloin Valko-Venäjän Vladimir Sasimovic voitti. Ja edellinen Yhdysvaltain voittaja miesten kisassa on Tom Petranov vuonna 86. Siinä ne ovatkin ne ulkomaille menneet voittoon. Ja näin siis kolmantena ulkomaalaisena Pihtiputaan keihäskarnevaalit voittaa Tom Paxtis. 78-61 on Harri Haataisen viimeisellä heitolla mitta. Tällä kaudella siis voitto Yhdysvaltoihin. Tom Paxtis kisan ykkönen 84-11, mutta Harri Hakkarainen, Harri Haatainen hyvässä tuntumassa ja eritoten Haataisen hyvät heitot kilpailun alussa lämmittivät nämä kolme yli 80 metriä. Muille jäi sitten aika paljon petrattavaa kauden seuraaviin kisoihin. Kaksi kertaa muutaman päivän sisällä täällä yli 82 metriä. Tarvitset osata heittää Pihtiputaalla. No joo, ihan hyvältä tuntuu, että täällä on mukava heittää. Että fiilis on niin korkealla, että tsemppiä löytyy, niin mikäs siinä, mukava paikka. Millaista tänään oli heittää? No kyllä fiilis oli tosi hyvä ja ollut muutenkin ja roppa tuntui hyvälle, mutta niin tuuli vähän oli semmoinen epävarma tuuli sillä lailla heittää. Kun mä korkealle jossakin heitän, niin vähän sillä epäilytti meikälästäkin, mutta niin ei se ihan hyvin näytti menevä silti. Ovatko nyt vammat taakse jäänyt elämään? Toivotaan näin, että nyt näyttää ihan hyvältä tällä hetkellä, ja, mutta ei tiedä huomista taas mitään, mutta nyt näyttää hyvältä. Miten on, pruuvaatko noita tavoitteita nuorten kisoista aikuisten MM:iin?
No en tänä vuonna ainakaan vielä, että johko sitten ensi vuonna. Että kyllä nuo Ruotsin EM-kisat on 22 tämän vuoden päätavoite. Että ehkä sitten tulevina vuosina sitten. Ei muuta kuin Anni mukaan. Joo, kiitoksia.